No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä kerron tämmöisestä diagrammista. Tämä diagrammi tulee käsittelemään sitä, että mikä on prosessoinnin, muuntamisen ja mallintamisen ero. Ja mä lähdin liikkeelle tämmöisestä kysymyksestä, että onko mahdollista keksiä jotain sellaista presentaatiota jostain asiasta, missä ei käyttäisi ollenkaan esimerkkejä. No, mä keksin aika vitusti esimerkkejä tähän. Ja jos me lähdetään tämmöisestä mielenkiintoisemmasta esimerkistä liikkeelle, kuin autotune. Te tiedätte, että nykyään musiikissa on niinku autotune. Ja sit jotkut sanoo sitä, että ei tää on mitään vitun musiikkia, jos tässä on käytetty jotain vitun autotunea. Eihän näitä äänet oikeesti edes kuulosta tältä. Mutta mä haluan nyt kyseenalaistaa tätä, koska mä haluan sanoa sen, että tämä autotunen käyttäminen on oikeasti taiteellista. Ja se on taiteellista sen takia, koska se on semmoinen tietynlainen analogia. Samalla tyylillä kuin Piet Mondrianin maalaukset on tietynlaisia analogioita yhteiskunnalliselle toiminnalle. Niin se on tietynlainen analogia muihin asioihin. Et kuvitelkaa esimerkiksi niinku ruokateollisuutta. Et miten paljon ruokateollisuudessa niinku periaatteessa lisätään, poistetaan, muunnetaan ja silleen asioita, jotta ne menee paremmin kaupaksi, jotta ne säilyy paremmin, jotta se ketju toimii niinku paremmin, halvemmalla ja tälleen. Kuvitelkaa, miten paljon tätä tehdään. Niin, mun mielestä niin se autotunen käyttäminen on periaatteessa vaan niin semmoinen, että se on vähän niin sama juttu. Että se on vähän niin sama juttu, kun me lisättäisiin johonkin tuotteeseen, joka niin luontaisesti maistuu ihan vitun sonnalta, niin laitettaisiin siihen vitun kilo sokeria ja sitten rupettaisiin myymään sitä ihmisille. Niin kyllähän ne sitten vittu jää siihen koukkuun ja sitten ostaa sitä koko ajan lisää. Mutta jos me mennään tästä autotunnen käyttämisestä tämmöiseen tosi metafyysiseen kysymykseen sitten, jota te ette varmaan kuule siellä mainstream-rapissa, eli voiko tyhjyydestä syntyä sitten niinku mitään? Koska taiteessa on aina ollut kysymys siitä, että me otetaan jotain, joka on jo olemassa, ja sitten me muutetaan sitä jotenkin, tai niinku vähennetään siitä jotain, tai lisätään sitä jotain, tai sitten muutetaan niitä, niinku, että periaatteessa puretaan se, ja sitten katsotaan silleen, että okei, että jos me otetaan tämä frekvenssi esimerkiksi, tai tämä väri, ja sitten lisätään sitä, tiedätkö? Niin sitten me saadaan joku ihan erilainen periaatteessa tuote. Että jos kysymys esimerkiksi olisi siitä, että mikä olisi hyvä esimerkki, vaikka, no just toi autotune esimerkiksi, että siinä tapahtuu silleen, että me otetaan jonkun ihmisen tietysti se ääni, ja sitten me katsotaan ne kaikki frekvenssit, ja me säädetään niitä frekvensseja, että me vähennetään jotain ja me lisätään jotain. Eli miksi me tehdään tälleen niin monessa asiassa meidän yhteiskunnassa? Mä keksin tämmösiä muutamia niinku syitä, että se ei ole hyvä sellaisena, että se ei vaan ole hyvä. Että kuvitelkaa, että tää on niinku meikkaamista käytännössä, että autotune ja meikkaaminen on niinku sama asia periaatteessa. Ja miksi me sit ollaan niinku niin tyytymättömiä siihen, että minkälainen se niinku oikeesti on? Niin mä ajattelin silleen, että koska totuus ei ole hyvä. Niinku tää on niinku se syy, mutta just se, että niinku, et onko se taidetta, kun jotkut sanoo, että se ei oo, jos se auttaa meitä näkeen tietynlaisia analogioita niinku muihin asioihin. Mä näkisin, että se on just itse asiassa taiteen niinku tarkoitus. Sitten mä halusin esittää just tästä, niinku, että voiko täysin tyhjästä niinku luoda mitään, niin mä halusin esittää tämmösen kysymyksen. Että vokaloidit. Et jos ette tiedä, mitä vokaloidit on, niin älkää tutustuko niihin. Mutta siis vokaloidit on siis tämmöisiä, että et kun Japanissa oli tämmöinen niinku teollisuus. Ja vokaloidit on lähtenyt, mä en ole ihan varma, että onko ne lähtenyt jostain funny-meiningistä vai mistä ne on lähtenyt. Mutta joka tapauksessa nämä omistaa kuitenkin jotkut peliteollisuuden yritykset. Niin ne ajatteli silleen, että jos meillä olisi tämmöisiä idoleita, kun Japanissa on aikaisemmin ollut niinku idoliorkestereja, niin kuin AKB48 ja sitten KY-Chika 46. Mä tykkään siitä KY-Chikasta 46 enemmän, mun mielestä se on parempi. Niin
tosiaan, niin, niin ne vokaloidit, niin japanilaiset kelas silleen, että miten me voitaisiin luoda semmosia niin musiikkiartisteja, mille, mitä ei tarvitsisi niin ruokkia, eikä niille tarvitsisi maksaa ollenkaan palkkaa. Että se on ihan vittu hyvä idea, että miten me tehdään se, ja sitten keksi vokaloidit. Ja voi kysyä tämmöisen kysymyksen, että kun esimerkiksi niin kuin tää impressionismi, mä oon puhunut impressionismista, mulla löytyy kokonainen video impressionismista, että jos kiinnostaa, niin katsokaa. Niin kuin impressionismissa oli kyse tosiaan siitä, että meillä on niin kuin se todellinen todellisuus, ja sitten me vähän niin kuin yksinkertaistettiin sitä, ja katsottiin, että miten pitkälle me voidaan se yksinkertaistaa ilman, että me että meiltä häviisi kuitenkin se kohde silleen siitä taideteoksesta. Ja tässä niinku erona sit niinku mun mielestä vokaloidi on se, että vokaloidit niinku mallintaa niinku jotain, mikä on todellista. Eli tavallaan sille, että jos te ymmärrätte, mitä on niinku 3D-mallit esimerkiksi, niin esimerkiksi videopeleissä ja elokuvissa, niin 3D-mallit on niinku sellaisia juttuja, joissa ei sinänsä ole mitään sisällä. Että ne on niinku ihan täysin, ne on niinku täysin tyhjiä. Että toisin kuin ihmiset, joilla on kaikkea kokemusta ja silleen, ja ne kokee asioita ja ne tuntee asioita, ne ajattelee asioita ja kaikkea muuta, niin 3D-mallit taas sitten niinku, ne ei tunne mitään, ne ei ajattele mitään, ne ei ole, tai ne ei niinku elossa ja näin. Mutta se että niinku ne kuitenkin näyttää niinku jossain määrin niinku joltain, mikä on myös todellista. Eli niissä on tietynlaisia yhdistäviä tekijöitä, mutta sitten niitä on muokattu niinku tyylillisesti. Niin ne ei ole luotu sinänsä tyhjästä, mutta niille ei tarvi silleen maksaa palkkaa siitä, mitä ne tekee. Mut sit voi kysyä tämmösen kysymyksen, että jos autotune on sit niinku paha juttu, niin entä sit se, että et siinä ei ole enää mitään niinku yhteyttä niinku periaatteessa ihmiseen siinä niinku esiintymisessä. Mut sit toisaalta kaikki vokaloidiperformanset, niin on ne kuitenkin joku ihminen silleen niinku tietsä masinoinu. Et kyllähän se on pitänyt jonkun ihmisen silleen niinku tehdä. Niin voi ajatella silleen, että et siellä on luultavasti joku semmonen niinku semi-ylipainoinen niinku aika ruma nörtti takana, joka sit luo jonkun semmosen hahmon, jolle sit kaikki vemppaa ja silleen. Niinku voi just miettiä sitä, että vemppaaks ne niinku ihmiset sit sille rumalle nörtille vai sille sen luomukselle. Et se on hyvä kysymys. Mä rupesin miettimään tätä juttua just silloin, kun mä rupesin tutustumaan niinku siihen, että esimerkiksi, että kuka on kirjoittanut Keyä Kitsaka 46 biisit. Ja siellä oli semmonen aika ruma, keski-ikäinen, vähän ylipainoinen mies, joka tienaa vuodessa niinku miljoonia. Sony Corporationilta ja silleen. Eli käytännössä, että onko ne esiintyjät artisteja, että onko ne taiteilijoita, niin mä näkisin, että ne on suunnilleen yhtä paljon taiteilijoita kuin on jotkut tämmöiset niin kuin Hollywoodin näyttelijät. Ja tästä päästään tämmöiseen kysymykseen sitten, että kun on prosessointia, ja periaatteessa tämä niin kuin vokaloidit, niin no tämä ei silleen ole prosessointia, mutta toi autotune on äänen prosessointi. Niin tästä päästään siihen, että me voidaan prosessoinnissa periaatteessa joko lisätä asioita siihen juttuun, tai me voidaan poistaa siitä jotain. Et mulle tuli mieleen, että esim. Tämmönen esimerkki, kun herneproteiini, tai herneproteiini-isolaatti, niin herneproteiinista on poistettu kaikki, mikä ei ole proteiinia herneessä. Ja kun me ymmärretään se, että kun me tehdään tälleen, että me poistetaan jostain asiasta jotain, niin se mitä meille jää jäljelle, joka ei ole sitä tarkoitettua tuotetta, mitä me halutaan niin kuin tavallaan myydä, niin se mitä meille jää jäljelle, niin on se prosessituote. Ja niin kuin meidän yhteiskunnassa tapahtuu varmasti paljon tätä, että jonkun toisen yrityksen periaatteessa prosessituotteet on jonkun toisen yrityksen niitä tuotteita, mitä ne lisää niihin niiden tuotteisiin, jotta ne pystyy tehdä niistä parempia. Tajuutte. Niin
voisit niinku tavallaan kysyä sitä, että onks tää parempi reitti? Koska jos ajatellaan, niin kun mä itse näen silleen, että abstrakti taide eroaa niin kuin just impressionismista silleen, että impressionismissa oli kysymys niin kuin muuntamisesta ja kaikessa tässä vokaloidimeiningissä ja muussa, niin saattaa olla enemmän kysymys niin kuin siitä. Mutta sitten mä oon kelaan, että abstraktissa taiteessa on enemmän kysymys niin kuin poistamisesta. Eli abstrakti taide on niin kuin tavallaan lähempänä niin kuin herneproteiinia kuin sitten jotain GMO-doritosseja, jotka periaatteessa on niin kuin ihan vitun prosessoituja, ja sit niitä luultavasti syö sellaiset tyypit, jotka kuuntelee samalla jonkun vitun läskin, nörtin niinku tekemää vokaloidi tämmöistä tanssiesitystä. Ja siis se että niinku miten mielenkiintoiselta tasolta me voidaan niinku edetä siihen, tai mielenkiintoiselle tasolle, että me voidaan edetä niinku autotunesta, niin mun mielestä tää juttu on just se, että onko se mitä taidetta, mitä me luodaan, niin pitääkö sitä arvostella tavallaan silleen, että joo, että arvostellaan tätä nyt sinä, minä se on. Että tässä on nyt joku, olin sanomassa, että no mut kuitenkin, tässä on joku musta mies heittämässä jotain räppijuttua rahasta, naisista, vaikutusvallasta ja pillusta. Ja se on osa niitä naisia, mutta sitten niinku te tajutte. Ja sitten naisiakin voi niinku, tiedätkö, muuntaa silleen, että nämä vokaloidit on just silleen, että ne nörtit kelas, että okei, että naiset on niinku loppujen lopuksi niin, niinku tiedätkö, mätiä niinku sisältä, että jos me poistetaan kaikki, mitä niiden sisällä periaatteessa on, niin ehkä me sitten saavutaan sellaiseen hyvään, niinku semmoiseen, niin kuin, että jos pitäisi tehdä niin kuin täydellinen nainen, niin mitä jos me poistettaisiin siitä ihan kaikki, paitsi se, että miltä se näyttää ja kuulostaa. Mitä siitä tapahtuisi? Niin nekin on silleen. Mutta mä taas itse sitten näen tämmöisen niin kuin paremman niin kuin reitin tähän, että mitä jos me poistetaan kaikki tämmöiset kokemukset niin kuin naiset niin kuin kokonaan, että niitä ei olisi ollenkaan edes olemassa, niin eikö tämä olisi parempi juttu? Niin tämä taas on sitten lähempänä niin kuin just niin kuin buddhalaisuuden ajattelua. Ja jos miettii, että millä tasolla me, tai millä metodilla me päästään lähemmät tätä niin kuin totuutta täällä, että jos niin kuin nykymaailma vihaa totuutta, koska se ei ole niin kuin hyvä, niin miten me päästäisiin mahdollisimman lähelle tätä niin kuin tavallaan totuutta? Että onko se sillä meiningillä, että me niin kuin vaan tyydytään siihen, mitä asiat niin kuin on? Vai onko se sillä meiningillä, että me vaan niin kuin kieltäydytään olemassa tekemästä minkä asian kanssa, joka me ei tee niin kuin tavallaan, just me ei silleen tykätä? Niin mä näkisin, että kaikkeesti, niin, että nämä metodit, niin nämä on aika tuhosia loppujen lopuksi. Nämä, että me muokataan asioita, me prosessoidaan asioita, me lisätään ja kaikkea tämmöistä. Nämä on aika tuhosia itse asiassa niin kuin loppujen lopuksi. Voi olla ympäristölle ja ihmisten terveydelle ja kaikelle muulle hirveän tuhosia, kun me ei vaan tyydytä siihen niin kuin totuuteen. Että tavallaan, jos kysymys esimerkiksi niin kuin, vaikka tuossa räppimusiikissa ja tuossa autotunessa, niin on siitä, että jos te ette tavallaan tykkää siitä, niin miksi te sitten niinku tavallaan olisitte sen kanssa tekemisissä? Niinku, älkää olko asioiden kanssa tekemisissä, mistä te ette niinku tavallaan tykkää. Vitu yksinkertaista, mutta tosi vaikea, että niinku joillekin ihmisille niinku tavallaan tajuu. Et mä niinku vihaan sitä, että on ihan vitusti jengiä, niinku, jotka puhuu jostain, niinku jostain politikosta tai jostain, josta ne ei tykkää yhtään. No minkä vitu takia te annatte teidän huomiota ihmisille, josta te ette tykkää? Että niinku, et ootteko te vittu sekaisin vai jotain? Mutta siis tästä päästään tämmöiseen kysymykseen kuin reseptit. Eli missä menee sen raja, että mikä on resepti ja mikä ei ole resepti. Eli jos kysymyksessä olisi esimerkiksi joku tuote, heitetään nyt vaikka, että meillä on tässä rusinoita. Ja rusinaltahan on sinänsä prosessoitu tuote, koska ne on kuivattui niin kuin viinirypäleitä. Niistä on poistettu kaikki vesi. Mutta sitten jos me lisätään niihin jotain, että sanotaan silleen, että mitä jos me myytäisiin teille rusinoita, joihin olisi lisätty vaikka jotain öljyä,
niin onko silloin kysymys enää rusinasta, vai onko siinä kysymys rusinasta, johon on lisätty öljyä? Että onko se resepti? Että tavallaan, että voiko sitä myydä rusinana enää? Entä sitten, jos me kuorrutetaan se jollain vitu paskalla, ja sitten myydään se. Voidaanko me myydä sitä enää rusinana? Niin ei, koska silloin se on jo enemmän niin kuin resepti. Tavallaan, ymmärrätte. Eli se, mennään koko ajan kauemmas ja kauemmas sitten periaatteessa totuudesta. Että jos te menette niin kuin ruokakauppaan, niin te pystytte tunnistamaan siellä ne tuotteet, jotka on kaukana totuudesta ja ne, jotka on lähempänä totuutta. Ja sitten esimerkiksi, jos ajatellaan jotain niin kuin hedelmiä, jotka olisi periaatteessa syntynyt niin kuin geenimanipulaation niin kuin avulla, että meillä on ollut jotain hedelmiä, jotka on niin kuin esimerkiksi selviytynyt niin kuin hyvissä olosuhteissa, niin ne on pitänyt saada selviytyä erilaisissa olosuhteissa, ne on pitänyt saada tehtyä sellaisiksi, että ne esimerkiksi kestää kuljettamista pidempään ja kaikkea muuta tämmöistä. Niin tässä taas me niinku tavallaan just muokataan sitä niinku asioiden niinku ominaisuuksia silleen, että ne kestää sitä ympäristöä, missä ne tavallaan onkin. Et esimerkiksi jos kysymyksessä olisi vaikka et miten autotune ja sitten niinku tavallaan esimerkiksi huumeiden käyttö liittyy toisiinsa, niin ne tavallaan on periaatteessa ihan sama asia, koska siinä niin kuin tavallaan vaan muokataan sitä, että mikä se nyt todellinen, se todellinen kokemus silleen niin kuin on. Että siitä nyt vaan sitten muokataan. Että tehdään siitä vähän parempaa, että lisätään siihen kilo sokeria, niin ehkä ne ihmiset sitten tykkää siitä. Ja näin, tässä on meidän maailma tällä hetkellä, että miltä näyttää. Mä näkisin, että meidän tulevaisuus ei oikeasti näytä kovin hyvältä, koska tuntuu, että ihan vittu harva ihminen oikeasti tajuu, että mitä täällä vittu ihan oikeasti silleen tapahtuu. Ihan vitun harva ihminen tajuu, että mistä kaikki tämmönen vitu hömppä niin kuin johtuu. Miksi kaikkea tämmöistä vitu hömppää on niin kuin olemassa. Saatana. Että jos mä kerron teille nyt tämmöisiä niin kuin tosiasioita nyt elämästä, niin menkää ja kuunnelkaa Black Metallia. Kuunnelkaa Black Metallia, koska Black Metallissa ei ole mitään muuta kuin totuus. Se, että on vitun paha olla. Ja silleen. Mut joo. Kiitos, että katselitte ja te voitte vetää tästä erilaisia analogioita sitten erilaiseen prosessointiin ja muuhun ja siihen, että mitä taide oikeastaan esimerkiksi on. Ja Miettikää, että mitä niin kuin tarkoittaa se, että joku asia niin kuin mallintaa todellisuutta. Että jos te haluaisitte esimerkiksi tehdä niin kuin 3D-mallin vaikka niin kuin autosta, niin mitä yhteistä silloin auton kanssa? Mikä siinä on sitä autoa? Sillä. Niin tämä voi avata teille niin kuin uusia leveleitä silleen tässä meidän elämässä. Mutta tosiaan, näin. Eli mä haluan niinku kyseenalaistaa tätä vähän sen takia vielä sanoa sen, että kun jos me tykätään jostain tai jos me arvostetaan jotain tai jotain, niin arvostetaanko me sitä niinku sen takia, että mitä kaikkea siihen on laitettu, niinku, että miten paljon panosta siihen on laitettu. Eli arvostetaanko me siinä jotain niin kuin, tavallaan taitoa tai jotain niin kuin kekseliäisyyttä. Onhan se aika vittu kekseliäistä, että joku on keksinyt silleen, että mitä jos me tehtäisiin tämmöinen softa, joka voisi laulaa niin kuin, näiden idoleiden puolesta, niin sitten sille ei tarvitsisi maksaa palkkaa. Ja sitten jos me tehtäisiin softaa tämmöisiä hahmoja, niin sitten me tehtäisiin näille tämmöisiä niin kuin, tanssiliikkeitä. Miten olisi? No pakko heittää tässä tämmönen niin kuin juttu, minkä mä kuulin tommosessa yhdessä kirjassa. Siitä, että on olemassa semmonen softa niin kuin animaatiomaailmassa, johon pystyy syöttämään niin kuin puhetta, tai siis niin kuin tekstiä. Ja sitten se osaa tehdä siihen tekstiin sopivan niin kuin periaatteessa kehon kielen, ja sitten siihen voi syöttää sen niin kuin se hahmon, joka sen sitten niin kuin tavallaan esittäisi. Et kelatkaa. Mä en tiedä, miten jotkut tommoset ilmiöt on niin kuin tavallaan syntynyt, että jonkunhan on pitänyt periaatteessa tajuta se, että miten tähän niin kuin musiikkiesitykseen esimerkiksi saadaan niin kuin
niinku uskottava niinku se niinku se niinku kehon kieli vaikka joku tanssiminen tai jotain, että miten se on niinku uskottava siihen, että miten se niinku täsmää siihen. Et kelatkaa, että jotkut oikeasti tekee tämmöistä niinku tavallaan työkseen. Ja sitten jos te kelaatte, että mitä mä niinku yritän tehdä niinku työkseni, niin sitten niinku, no en mä tiedä, onko se niin kaukana siitä loppujen lopuksi aina väliin, mutta siis ainakin mä haluaisin ajatella, että mun elämä ei mene tollaiseen niinku hömppään silleen niinku, mun mielestä menee vähän vessasta alas tätä ihmispotentiaalia. Mutta ei kai siinä. Ja sitten niinku kelatkaa sitä, että jos meidän yhteiskunnassa monen ihmisen elämä on rakennettu kaiken tämmöisen tavallaan varaa. Niin kuinka paljon meidän yhteiskunnassa oikeasti ihmisiä, jotka selviäisi edes hengissä, jos kaikki tämmöinen ei olisi niinku mahdollista tehdä. Että tavallaan tosiasia on se, että kun ihmiskunnan niinku perustarpeista täyttää ihmiskunnasta tosi pieni prosentti. Ja sitten jää se koko muu poppu on jäljelle, joiden pitää nyt jotenkin kuitenkin keksiä jotain. Ja tehdä niinku elantoa jotenkin. Niin onhan tää ihan siistii siinä mielessä, että sit syntyy kaikenlaisia tämmösiä innovaatioita, niinku just autotuneja ja kaikkea ja kaikenlaista. Ja sit syntyy kans kaikenlaista tosi niinku semmoista juttuja, joka on tosi perseestä ja sit niinku tavallaan tuhosaa. Ja mä näkisin, että monissa teollisuuksissa on niinku töissä ei niinku ihan tavallaan ihan vittu pölvästee ihmisiä siinä mielessä, että ne ei tajuu, että ne oikeasti joutuu helvettiin siitä, mitä ne niinku vittu tekee niiden elämässä. Että kyllä mä oikeasti kelaan tämmöistä kaikkea, mut tosiaan, tämmöistä juttua tällä kertaa. Kiitos, että katselitte.